Vuosina 1809-1917 Suomi oli Suomen suuriruhtinaskuntana autonominen osa Venäjän keisarikuntaa. Venäläiset olivat liittäneet alueen valtakuntaansa vuonna 1809 ja Suomi sai lupausten mukaan autonomisen aseman. Vuosikymmenien ajan suomalaiset saivat verrattain vapaasti kehittää valtakuntaansa ja suomalaisista ja Suomesta tulikin itse asiassa uskollinen osa Venäjän keisarikuntaa, joka useammassakin koettelemuksessa osoitti uskollisuutensa Pietarin hallinnolle. Kuitenkin vuosina 1899-1905 ja 1908-1917 tapahtuivat niin sanotut sortokaudet. Näiden keskeisenä tavoitteena oli Suomen venäläistäminen. Tässä ohessa näkyy eräs Suomen taidehistorian tunnetuimmista maalauksista, Edward Easton maalaus Hyökkäys, joka maalattiin vuonna 1899 samoihin aikoihin, kun keisari Nikolai II oli antanut helmikuun manifestina tunnetun julistuksen, joka monella tavalla näyttäytyy suomalaisten näkökulmasta katsoen tällaisena keisarin petoksena, joka käynnisti tämän ensimmäisen sortokauden, vaikka Venäjän hallinto itse asiassa olikin mennyt jo siihen suuntaan jo aikaisemmassakin vaiheessa. Tästä maalauksesta tuli monella tavalla symboli siitä, että kuinka Suomessa koettiin se, mitä oli tapahtunut. Venäjän keisarikunnan kaksipäinen kotka repi siinä lakikirjaa Suomineidolta, kuinka keisari oli pettänyt lupauksensa, kuinka Venäjän hallinto hyökkäsi Suomen lakia ja Suomineitoa vastaan. Maalauksen kopiot levisivät laajalti, niitä painettiin Saksan alueella ja siitä tuli jo tuossa vaiheessa hyvin tunnettu symboli tästä kamppailusta, joka suomalaisesta näkökulmasta näyttäytyi siinä, että suomalaiset puolustavat laillisuutta ja autonomiaa, joka heille on myönnetty ja kuinka Venäjän hallinto ei tähän suostu. Tässä esityksessä pyrin vastaamaan siihen kysymykseen, että minkä ihmeen takia venäläiset ryhtyivät venäläistämistoimiin, miksi he kohdistivat tällaisia toimia alueelle, joka tuohon mennessä, vuoteen 1899 mennessä, ei ollut millään tavalla ollut ongelmallinen osa keisarikuntaa, ja päinvastoin jälkiviisasti voisi sanoa, että ikään kuin tuhosivat Suomen ja Venäjän valtakunnan muiden alueiden välit ja pistivät sitten tietyllä tavalla tällaisen välirikon alulle, joka kenties osalta oli sitten niitä perustekijöitä, jonka ansiosta Suomi lopulta itsenäistyi. Siis miksi venäläiset ryhtyivät oikein tällaiseen? Kun tarkastellaan autonomisen suuriruhtinaskunnan aikaa Suomen historiassa, niin tältä Suomesta katsoen me olemme hyvin halukkaita ja monelta osin aivan ymmärrettävistä syistä korostamaan sitä Suomen ja suomalaisten ainutlaatuisuutta osana Venäjän keisarikuntaa. Olen tällä kanavalla käsitellyt tätä kysymystä siitä, että miksi Suomi sai autonomisen asian ihan omalla videollaan ja sitä voi vilkaista sitten, jos haluaa tätä aihetta tarkemmin ymmärtää, mutta lähtökohtana on kuitenkin sellainen, että on tiedostettava se, että itse asiassa se, mitä Suomessa tapahtui, kun olimme osa Venäjän valtakuntaa, ei ollut millään tavalla ainutlaatuista. Suomi sai autonomian osana keisarikuntaa, jossa oli aivan normaalia, että eri alueita hallittiin eri tavalla, eikä Suomi todellakaan ollut ainutlaatuinen alue. Toisaalta sitten, kun Suomeen ryhdyttiin 1800-luvun lopulla kohdistamaan sitten näitä venäläistämistoimenpiteitä, niin kyse oli myöskin siitä, että mitä valtakunnan alueella laajemmin tapahtui. Tämä venäläistäminen, eli synonyyminä sille russifikaatio, oli Venäjän hallinnon pyrkimyksiä sulauttaa venäläiseen väestöön muut kielelliset ja kulttuuriset ryhmät. Ja se alkoi itse asiassa valtakunnan alueella
verrattain varhaisessa vaiheessa ja enemmän tai vähemmän tietoisena politiikkana oli osa sitä toimintaa, mitä Venäjän valtio harjoitti. Se ei kuitenkaan alkuvaiheessa kohdistunut Suomeen. Suomi osaltaan vältti tällaiset sen takia, että oli toisaalta uskollinen alue Venäjän näkökulmasta ja toisaalta se, että venäläisestä näkökulmasta katsoen suomalainen nationalismi oli alkuvaiheessa ihan hyvä juttu. Sen oli mukavakin kehittyä siinä Venäjän kotkan siivien suojissa, koska se irrotti meitä sieltä Ruotsin vallasta ja lännestä. Russifikaatio Suomessa käytännössä yhdistetään sitten tähän sortovuosien politiikkaan, mutta sitä samaa Venäjä harjoitti ja oli harjoittanut Baltian alueella. Sitä samaa Venäjä oli hyvin kovaotteisesti ja raasti harjoittanut jo aikaisemmassa vaiheessa Puolassa ja erityisesti Ukrainassa. Ja tämä toimintahan oli tosiasiallisesti ollut osa myöskin sitten sen jälkeen Neuvostoliiton toimintaa, puheista huolimatta ja virallisesti vähemmistöystävällisestä politiikasta huolimatta. Ja tämä sama vähemmistöjen sulauttaminen on jatkunut sitten federaation aikana. Eli tämä venäläistämispolitiikka, sortokaudet, eivät ole mikään erityisjuttu, joka sattuu nyt vain kohdistumaan Suomeen, vaan kun nämä sortokaudet käynnistyivät ja Suomea ryhdyttiin venäläistämään, niin kyse oli siitä, että meihin kohdistettiin toimenpiteitä, joita venäläiset olivat jo aikaisemmin tehneet muualla ja joita venäläiset tulivat sitten myöhemminkin tekemään muilla alueilla. Suomessa syntyy kuitenkin jo verrattain varhaa ajatus siitä, että meillä olisi jonkinmoinen tämmöinen erityisasema osana Venäjän keisarikuntaa ja tämä ei ole mitään myöhempien vuosikymmenien fabrikaatioita ja sepitelmiä, ainakaan kokonaan, vaan tämä ajatus kehittyi ja syntyi jo 1800-luvulla, kun olimme osa Venäjän keisarikuntaa. Kuitenkin huomioarvoissa on se, että objektiivisestikin tulkiten niin Suomen asema, kun tiedostamme sen, että Suomessa oltiin eri porukkaa kielellisesti, kulttuurisesti ja uskonnollisesti, niin sehän oli monelta osin niin kuin poikkeuksellinen 1800-luvun maailmassa, missä kansallisvaltiot vahvistuivat. Mutta Suomen tämä asema, sen perusta oli monelta osin haavoittuva. Eli ajatus siitä, että tämä meidän tilanteemme olisi ollut erityisen poikkeuksellinen, ei kaikilta osin todellakaan pidä paikkansa, mutta siinä oli tällaisia elementtejä, jotka tekivät sen, että saattoi syntyä tällainen tilanne, jossa suomalaiset uskoivat ja uskottelivat itselleen, että meillä on tällainen erityisasema, ja aivan objektiivisestikin arvioiden vuosikymmenien ajan Suomen tilanne oli Venäjän kontekstissa hyvä. Mutta tämä asema, mikä meillä oli, oli hyvin haavoittuva. Ensinnäkin ytimessä oli tämä keisarien myötämielinen suhtautuminen. Ja tämä myötämielinen suhtautuminen alamaisiin oli monelta osin, kun katsotaan Suomea, niin tämmöistä hyvin henkilökohtaista. Kun Aleksanteri ensimmäinen, hänen johdollaan Suomi sitten liitettiin Venäjän keisarikuntaan, niin hänhän teki tämän matkan, kun hän halusi tutustua uuden valtakunnan alamaisiin, ja hänet otettiin vastaan hyvin. Suomalaiset tervehtivät Aleksanteria. Voisi sanoa, että monella tavalla tämä venäläinen propaganda, mitä oltiin sodan alkuvaiheessa levitetty, niin osaltaan niin kuin nostettiin eloon toiselta, kuinka suomalaiset ottivat uuden hallitsijan vastaan, ja kuinka Aleksanteri ensimmäinen sitten piti sanansa ja toteutti ne lupaukset, mitä hän oli antanut, että Suomessa ei esimerkiksi ryhdytä mitään ortodoksista uskontoa pakottamaan ja Suomi saa pitää vanhat lakinsa ja niin edelleen. Mutta tämä suhde oli hyvin tämmöinen henkilökohtainen. Aleksanteri ensimmäisen ja suomalaisten ensimmäiset kontaktit tapahtuivat hyvässä hengessä ja se asetti sitten radalleen hänen aikakautensa hallinnon. Samalla tavalla sitten homma jatkui hänen jälkeensä. Hallitsijoilla oli hyvät henkilökohtaiset suhteet suomalaisiin, mutta taustalla oli se todellisuus, että viime kädessä se valta oli keisarilla. Eli keisarin suopeus ja myötämielisyys antoi Suomelle sen liikkumatilan, ergo, jos välit keisariin eivät ole kunnossa tai keisarilla on toisenlaisia ajatuksia, niin se on Suomi ja suomalaisten näkemykset, jotka väistyvät. Mutta tässä todellisuudessa
kolme ensimmäistä keisaria, Aleksanteri ensimmäinen, Nikolai ensimmäinen, Aleksanteri toinen. Heidän aikakaudellaan tämä homma meni hyvin pitkälle tällä uralla. Ja siinä sitten kehittyy tämä ajatus, mikä Suomessa syntyy. Meillä itse asiassa on jopa tietyltä osin kyse kahdesta valtiosta, joilla on yhteinen hallitsija. Tämä toki on kärjistys, mutta tämän kaltainen ajatusrakennelma siinä kehittyy. Mutta olennaista on se, että tämä on nimenomaan tämmöinen suomalainen harhakuvitelma tilanteesta. Venäjä oli monietninen, moniuskontoinen valtio, jossa oli erilaisia hallintojärjestelmiä eri alueilla. Suomi ei ollut ainoa autonominen alue, mutta kyllä jos katsotaan tuolta Pietarista käsin, katsotaan Venäjän keskusvallan näkökulmasta ja keisarin näkökulmasta käsin, niin ei ollut mitään muuta kuin jakamaton yksi Venäjä, joka toteutti sitten valtaansa eri alueilla eri tavoilla. Toisaalta sitten Suomen asemaan vaikutti, oli vaikuttanut ja tuli myöhemminkin vaikuttamaan voimakkaasti tämä kansainvälinen asema. Kun Venäjä liittää Suomen itseensä vuonna 1809, valloittaa Ruotsilta tämän alueen ja rajasta tulee Tornionjoen mukainen, mikä itse asiassa sekin on ihan sellainen, että se olisi voinut päätyä toisellakin tavalla, niin tässä tilanteessa Venäjä on Itämeren johtava suurvalta ja Suomi ei ole siellä, missä Venäjällä on haastajia tai mitään erityisiä ongelmia. Osana Ruotsia Suomihan oli ollut tämmöinen entisen suurvallan puskurivyöhyke ja siten niin kuin altis sodalle, mutta kun Venäjä työntyy siihen Itämerelle, on saanut myöskin sitten Baltian alueita haltuunsa, niin Venäjä on se Itämeren alueen johtava suurvalta. Se käy voittoiset sotansa myöskin Napoleonia vastaan, on Manner-Euroopassa myöskin mantereinen sotilaallinen voimatekijä ja sitä kautta todella vahvassa asemassa, niin Suomi ei ole sillä tavalla mitenkään niin kuin kriittinen tämän Venäjän valtakunnan näkökulmasta. Pietarin kaupungin sivustassa, mutta Itämeren piirissä ei ole sellaista tahoa valtiota, joka pystyisi niin kuin uhkaamaan sitä. Mitään yhtenäistä Saksaahan ei ole olemassa. Preussi toki on 1800-luvun alussa vahva valtio, mutta ei siinä nyt ole kahta sanaa sanottavana, kumpi on voimakkaampi, Preussi vai Venäjä. Venäjä on voittanut Napoleonia vastaan sodat. Ruotsihan käytännössä kokee tämmöistä eksistentiaalista uhkaa idän suunnalta, että vei juuri maantieteellisesti suuren osan alueesta, mikä on Ruotsin asema tulevaisuudessa, niin Suomesta tulee tämmöinen osa johtavaa, yhtä johtavista Euroopan suurvalloista ja meidän asemamme muuttuu tämmöistä puskurivyöhykkeestä aivan toisenlaiseksi. Samalla sitten huomioarvoisa on se, että Venäjä on 1700-luvulla siirtänyt pääkaupungin Moskovasta Pietariin, joka on Itämeren suomalaiselle alueelle suojaa jokialueelle perustettu kaupunki, jota sitten todenteella rakennetaan. Homma alkaa 1700-luvulla, mutta tämä on täydessä käynnissä 1800-luvulla. Niin näistä halutaan semmoinen näyteikkuna muulle maailmalle, miten Venäjä on moderni ja kehittyvä valtio, uusi pääkaupunki rakennetaan läntisten mallien ihanteiden mukaan, toisin kuin se Moskova, joka on siellä idässä ja vähän semmoinen aasialainen. Suomesta myöskin halutaan sitten tietyllä tavalla osa tätä niin kuin näyteikkunoita länttä kohti, että Venäjä vapauttaa itsensä Suomen ja antaa sille vahvan autonomisen asema ja niin edelleen. Nämä on sitä kansainvälistä peliä ja politiikkaa, koska Suomella ei ole sellaista niin kuin merkitystä, se ei ole millään tavalla uhka tai muuta, niin voidaan niin kuin antaa ikään kuin löysiä. Toisaalta sitten 1800-luvun alussa tämä homma on se, että nämä erilaiset hallinnolliset järjestelyt ja se, että eri alueilla on autonomia, niin tämähän on niin kuin normi Venäjän valtakunnassa. Venäjä alkaa laajenemaan 1400-luvulta alkaen, siis silloinhan niin kuin Venäjä syntyy, kun Moskova itsenäistyy mongolivallasta ja Moskovan ruhtinaskunta alkaa siellä sitten vallotella alueita. Venäjä syntyy 1400-luvulla, se alkaa vallottamaan alueita ja 1600-luvulla Moskovan valtakunta sitten ulottuu jo Tyynelle merelle, niin valtavien etäisyyksien, kulttuurierojen ja hallinnollisen historian erojen takia on aivan luontevaa, että kun alueita vallotetaan, niin otetaan uudenlaisia hallintojärjestelmiä käyttöön siellä, missä voidaan todeta, että se hallinto hoituu sujuvammin sen vanhan pohjalta.
Eli, mutta kokonaisuutena voin tosiaan sanoa, että tämä Suomen asema oli hyvin haavoittuva. Eli se perustui tähän suhteisiin keisarin kanssa ja keisarin myötämielisyyteen. Taustalla mahdollistavana tekijänä oli tosiaan tämä, että Suomi nyt ei ollut mikään kauhean olennainen alue tilanteessa, jossa Venäjä oli Itämeren ehdottomasti mahtavin valtio. Ja toisaalta sitten tämä tämmöinen propagandistinen aspekti, jossa niin kuin nämä Euroopan puolen valloitukset, Suomi ei ollut tässä siis ainutlaatuinen, haluttiin myöskin esittää siinä, että Venäjä ei ole mikään tämmöinen aasialainen hirmuvalta, vaan tämmöinen kehittyvä ja dynaaminen valtio. Puolahan sai myöskin autonomisen aseman sitten läntisillä alueilla. Ja tosiaan se realiteetti, että vuosisatojen aikana laajentunut valtio, niin se oli aivan normaalia, että oli erilaisia hallintojärjestelmiä. Mutta mitä ihmettä siinä sitten tapahtui, että Venäjä ryhtyi sortotoimia venäläistämistoimiin? Tässä seuraavaksi käyn näitä asioita läpi. Nämä eivät ole missään tärkeysjärjestyksessä, koska Venäjän historia ammattilaisetkin näistä käyvät vääntöä. Eikä tämä lista ole todellakaan mikään niin kuin tyhjentävä, vaan tällaisia yleisiä suuria kehityslinjoja käyn läpi hiukan mielivaltaisessakin järjestyksessä siitä, että mitä tässä nyt oikein niin kuin muuttui. Miksi venäläiset ryhtyivät toimintaan, jota jälkiviisas voi pitää virheellisenä ja haitallisena, ainakin jos ajatus on siinä, että tarkoitus ei ole ruokkia separatismia ja kääntää suomalaisia Venäjää vastaan. Eräs sellainen seikka, jonka vaikutukset välittömästi Suomen osalta olivat Suomelle itse asiassa sinänsä ihan hyviä, mutta pistivät tuolla Pietarin suunnalla toisenlaisia kehityskulkuja käyntiin, oli Krimin sota. Krimin sota käytiin vuosina 1853-1856 ja se päättyi Venäjän tappioon ja Venäjä koki sen seurauksena sitten pieniä aluemenetyksiä. Suomen osaltahan tämä Krimin sota oli sota, joka meille tunnetaan Oulannin sotana, missä britit kävivät pommittamassa Suomen rannikkoalueita ja tekivät vähän maihinnousuoperaatiotakin. Tämä Oulannin sota, Krimin sota, tässähän suomalaiset osoittivat uskollisuutensa Venäjän hallinnolle. Osaltaan syy siihen, että miksi britit tulivat sitten härkkimään Suomen rannikkoseutuja ja pommittivat ja kävivät polttamassa varastoja ja muuta sen sellaista, niin osaltaan sillä ajatuksella olisi, että jotka ne suomalaiset ryhtyisivät kapinaan Venäjän valtaa vastaan, mutta suomalaiset taistelivat brittejä vastaan. Venäjän keskusvallan näkökulmasta tämä oli semmoinen tärkeä koetinkivi, että suomalaiset osoittivat sen lojaliteettinsa ja taistelivat Venäjän vallan puolesta myöskin tilanteessa, jossa siellä ei paikalla ollut niin venäläisiä joukkoja ja suomalaiset olivat valmiita taistelemaan brittejä vastaan. Ja siinä mielessä Suomen asema vahvistui. Lojaliteetti oli osoitettu, Suomi ei ollut mikään Pietarin heikko sivusta, mutta tämä Krimin sota kuitenkin laajempana osoitti sen, että Venäjä oli jäänyt kehityksessä jälkeen. Teollinen vallankumoushan laukkasi läntisissä Euroopan maissa ja pian myöskin siellä rapakon takana nopeasti eteenpäin. Ja tähän mullistukseen Venäjä ei päässyt samaan tahtiin mukaan. Krimin sodassa kuninkaallinen laivasto operoi verrattain vapaasti Itämeren alueella ja Venäjä, vaikka se oli mantereinen suurvalta, ei kyennyt sitten vakavasti haastamaan tätä brittilaivastoa. Linnoitukset toki taistelivat vastaan ja puolustautuivat sangen urheastikin, mutta kyllä merten valtias oli Britannia ja sodassa myöskin sitten kävi selväksi se, kuinka Venäjä ei ollut enää teknologisesti ja taloudellisesti ykkösrivin valtio. Ja tämä osaltaan vahvisti sellaisia tendenssejä sillä valtakunnan sisällä, että jotain niin kuin pitäisi tehdä, olemme jäämässä jälkeen. Mutta tämä oli siis Suomen näkökulmasta katsoen sellainen vähän niin kuin kaksiteräinen miekka, että toisaalta suomalaiset kyllä sen uskollisuutensa osoittivat ja se myös Pietarissa huomattiin, siitä ei ole epäilystäkään, mutta toisaalta Venäjän puolella sitten havahduttiin siihen, että jotain niin kuin pitäisi tehdä, jotain pitäisi muuttaa, jotain pitäisi kehittää valtiossa, koska läntiset suurvallat ovat menossa sitten eteenpäin samalla kun Venäjä ei ole esimerkiksi kyennyt juurikin tähän teolliseen vallankumoukseen samalla tavalla.
ortodoksisuus, itsevaltius ja kansallisuus. Tämä oli poliittinen iskulause Venäjällä, jonka oli ottanut käyttöön vuonna 1832 Sergei Uvarov. Ja siitä tuli keisari Nikolai ensimmäisen hallinnon aikana tämmöinen ideologinen tunnuslause. Nikolai ensimmäinenhän oli Suomen näkökulmasta toinen Venäjän keisari, mikä oli valtion päämiehemme ja meidän näkökulmasta kaikin puolin oikein mainio kaveri. Mutta hänen aikakaudellaan otettiin tällainen slogan käyttöön ja Venäjää ryhdyttiin kehittämään tämän hengessä. 1800-luvullahan Euroopassa levisi koko joukko aatteita ja voisi sanoa, että tietyllä tavalla yksi tällainen ikään kuin kamppailu eurooppalaista sielusta kytkeytyi tähän autokratiaan ja jotain muuta vääntöön. Ja Uvarov näki, että tämä kolminaisuus oli sellainen, millä pystyttäisiin niin kuin suojaamaan toisaalta venäläistä yhteiskuntaa ja myöskin tämä ortodoksisuus, itsevaltius ja kansallisuus. Kolmantena tämä kansallisuus oli narodnost, jonka voisi kääntää myöskin tämmöisenä kansanomaisuutena, mutta myöskin tämmöisenä kansanhenkenä, että nämä olivat tällaisia tekijöitä, jotka suojaavat Venäjää ja venäläisiä tällaiselta lännestä tulevalta turmelevalta vaikutukselta. Ja tämän hengessä sitten ortodoksisuuden, itsevaltiuden ja kansallisuuden, ymmärtäen tämän kansallisuuden nyt tämän narodnostin kautta, niin venäläistä yhteiskuntaa ja koulutusjärjestelmää piti uudistaa. Ja siihen kytkeytyy esimerkiksi se, että toisaalta sitten vaikkapa korkeakoulumaailmassa niin kuin teologian merkitystä lisättiin, toisaalta filosofia nähtiin tällaisena potentiaalisesti vaarallisena oppiaineena, kun aikaisemmassa vaiheessa 1700-luvulta alkaen jo oltiin suhtauduttu hyvin myötämielisesti siihen, että venäläiset lähtevät opiskelemaan läntisiin yliopistoihin, niin tämän ortodoksisuus, itsevaltius ja kansallisuusajattelun myötä sitten tähän alettiin suhtautumaan kriittisemmin. Samalla myöskin vaikkapa lehdistöön kohdistettiin sensuuria ja niin edelleen. Mutta Suomihan vältti osaltaan sitten tämän ne välittömät ja nopeat vaikutukset. Eli vaikka tämä alkoi sitten jo keisari Nikolai ensimmäisen aikakaudella, niin johtuen noista aiemmin käydyistä syistä, niin tämä ei sillä tavalla niin kuin voimakkaasti vaikuttanut Suomeen tai haitannut Suomen kehitystä. Tässä näkyy kuva, jossa on kolme naishahmoa ja siinä keskimmäisenä on sitten Venäjää kuvaava hahmo ja sitten rinnakkain Ukraina ja Valko-Venäjä. Tämä ortodoksisuus, itsevaltius ja kansallisuus. Tässä ajattelussa nähtiin sitten, että venäläiset, ukrainalaiset ja valkovenäläiset itse asiassa ovat samaa kansaa. Ja niin laveammin myöskin sitten slaavilaisia kansaryhmiä myöskin sitten pyrittiin venäläistämään. Mutta tämä oli osaltaan sitä kamppailua, mitä Euroopassa käytiin sitten ylipäätään siitä, että mihin suuntaan mentäisiin tässä teollisen vallankumouksen, teollistuvan ja kaupungistuvan maailman aikakaudella. Ja Venäjällä alkoi vahvistumaan tämmöinen konservatismi, nationalismi, jonka se ytimessä olivat tämä itsevaltius, kansallisuus ja ortodoksisuus. Venäjähän erosi monesta eurooppalaista valtiosta niin sillä tavalla, että se ortodoksinen uskonto, ortodoksisuus oli nimenomaan valtion näkökulmasta hyvin tärkeä ja keskeinen osa sitä valtiollista identiteettiä. Tämähän oli toki vanha juttu, niin kuin voisi sanoa, että jos ruvetaan tarkastelemaan uskontojen historiaa, niin ortodoksinen kirkkohan oli alun alkaen jo sieltä Bysantista alkaen nimenomaan osa valtiollista järjestelmää ja Bysantin keisarikunta, kun taas katolilaisuus ja katolinen kirkko sitten oma valtioista erillinen kokonaisuutensa. Mutta tämän Sergei Uvarovin ajatuksen myötä tästä ortodoksisuus, itsevaltius ja kansallisuus tuli tämmöinen valtiollinen slogan,
joka sitten jatkui käytössä myöskin seuraavien hallitsijoiden aikakaudella. Mutta tämä oli siellä taustalla. Eli venäläinen nationalismi vahvistui ja se alkoi sitten aikanaan vaikuttamaan myös Suomessa siihen, että ryhdyttiin sitten näihin venäläistämistoimenpiteisiin ja pyrittiin sitten yhtenäistämään valtakuntaa. Kuten aikaisemmin totesin, niin yksi seikka, minkä takia Suomi sai autonomisen aseman ja ennen kaikkea jäi vähän niin kuin omiin oloihinsa ja sai puuhastella sitten suomalaiset verrattain vapaasti, oli se, että meillä ei ollut sellaista niin kuin merkitystä alueena, että Venäjän olisi välttämättä ollut tarpeen pitää meitä lyhyessä liässä. Ja yksi seikka, miksi sitten tämä alkaa muuttumaan, on se, että Preussin johdolla saksalaiset alueet yhdistyvät. Pyhä saksalais-roomalainen keisarikunta lakkaa olemasta 1800-luvun alussa. Kyseessä oli tämmöinen valtiollinen entiteetti, joka koostui kolminumeroista määrästä pikkuvaltioita. Ei ollut olemassa mitään yhtenäistä saksalaista valtiota, mutta saksalaiset alueet tai suuri osa näistä yhdistyy Preussin johdolla. Ja käydään sitten myöskin Ranskaa vastaan sotaa ja julistetaan Saksan keisarikunta ja Ranska pakotetaan tämä todellisuus sitten hyväksymään. Tämä Saksan keisarikunnan syntyminen vuonna 1871 luo Eurooppaan uuden suurvallan, uuden merkittävän tekijän. Tässä on kartta, joka kuvaa tätä tilannetta vuonna 1871. Siihen mennessä toki, kuten tässä nyt sinisellä näkyy, niin Preussi on sitten yhdistänyt aikaisemmin laajoja alueita. Niin Eurooppaan syntyy tämmöinen uusi manner-eurooppalainen suurvalta. Nämä saksankieliset alueet Preussia vaille, toki Itävalta-Unkari siellä oli merkittävänä tekijänä, mutta tämmöistä saksalaista suurvaltaa ei ollut olemassa, niin Preussi oli ollut semmoinen keskisarjan toimija, sotilaallisesti merkittävä, mutta muuten ei mikään kauhea, mutta Preussi oli sitä 1700-luvulta alkaen vahvistunut, parantanut asemansa, vallottanut uusia alueita, liittänyt uusia alueita itseensä, alueet olivat siihen liittyneet. Preussin johdolla syntyy tämä Saksan keisarikunta, joka tuo sitten aivan uuden valtion sinne. Ja monet näistä saksalaisista alueista olivat toisaalta hyviä maatalousalueita, väkirikkaita, mutta siellä oli myöskin verrattain kehittyneitä teollisuusalueita. Ja tämä muutti Manner-Euroopan dynamiikkaa yleisesti, nosti sinne kolmannen todellisen sotilaallisen suurvallan Ranska ja Venäjän ohelle, mutta myöskin muutti Suomen asemaa siinä mielessä, että nyt siihen Itämeren alueelle on toden teolla syntynyt tällainen uusi teollinen, väestöllinen ja sotilaallinen suurvalta. Jo Preussi oli ollut merkittävä tekijä, mutta sitten kun syntyy tämä Saksan keisarikunta, niin tämähän homma muuttuu. Ja se, minkä kanssa sitten 1900-luvullakin eletään, niin on se, että tässä tilanteessa nyt sitten Venäjän näkökulmasta se ei olekaan enää se Itämeren johtava suurvalta, mikä ehkä joutuu vähän briteille antamaan välillä löysää, mutta britit eivät koskaan kyenneet esimerkiksi Venäjää tosiasiallisesti millään laajalla maahyökkäyksellä uhkaamaan, vaan kyse oli merien hallinnasta, mutta nyt tänne syntyy aivan uudenlainen valtio, ja nythän Suomen alueesta tulee sotilaallisesti eri tavalla merkittävä, että se on siinä Pietarin kupeessa, Pietarin pohjoispuolella, potentiaalisesti se pehmeä sivusta, jonka kautta sitten voidaan hyökätä. Ja kun katsotaan sitten tätä karttaa ja sitten Venäjän näkökulmaa, niin tämä on jo verrattain syvällä tämä uusi Saksan keisarikunta siellä sitten idän suunnalla hallitsee laajoja alueita Baltian alueelta nykyistä Liettua suurelta osin esimerkiksi, niin tämähän on jo siellä ikään kuin sivustassa. Ja sitten esimerkiksi kun mennään 1870-luvulle, niin se maihin nousu Suomeen muuttuu jo ihan oikeaksi sotilaalliseksi uhaksi. Suomen asema muuttuu, se ei olekaan enää sellainen alue, mitä Venäjä voi vähän niin kuin katsoa siinä, että se ei ole sillain niin kuin valtakunnan kannalta kriittinen alue sotilaallisesti, vaan siitä tuleekin tämän kehityksen myötä tärkeä osa Venäjän pääkaupungin puolustusta.
ja tiedostamme tuon aikaisemmin todetun asian siinä, että elämme maailmassa, jossa Venäjä ei ole pysynyt siinä teollisen vallankumouksen kehityksessä mukana. Eli Suomen merkitys Venäjän puolustuksen näkökulmasta muuttuu. Toisaalta Britannia pystyy tämän meriherruuden osoittamaan, mutta sitten syntyy uusi sotilaallinen suurvalta ja yhtäkkiä eletäänkin tilanteessa, että pääkaupunki Pietari onkin ainakin teoriassa sotilaallisen hyökkäyksen uhan alla. Kun katsotaan eurooppalaisia merkittäviä valtioita, niin monethan aloittivat sellaisen kehityskulun kohti virkamieshallintoa ja kansallisvaltioita jo keskiajan loppuaikoina. Monilla alueilla sitten tämmöiset virkamieshallinnot vanhan feodaalijärjestelmän sijaan kehittyy voimakkaasti 1400-1500 ja erityisesti 1500- ja 1600-lukujen aikana. Mutta tämmöisen hallinnollisen kehityksen näkökulmasta Venäjä tulee takapakkia. Osaltaan, kuten jo todettua, taustalla on tämmöisiä aivan reaalipoliittisia välttämättömyyksiä, valtavaa valtakunta, ei moderneja liikenneyhteyksiä, kenelläkään ei ole moderneja liikenneyhteyksiä enää 1800-lukua. Vaaditaan se, että homma saadaan jotenkin piettyä läjässä, ja itse asiassa yksi tällaisen venäläisen hallintojärjestelmän niin kuin ehdottomasti onnistumisesta on se, että kun tullaan siihen 1800-luvulle, niin on pystytty tämmöinen monietninen ja monikielinen valtio ylipäätään rakentamaan ja pitämään läjässä. Mutta se lopputulema on se, että sillä on useita tämmöisiä autonomisia alueita, ei ole mitään yhtenäistä hallintojärjestelmää tosiasiallisesti, vaan tämmöisiä rinnakkaisia hallintojärjestelmiä, jotka myöskin tietyllä tavalla voi sanoa vähän niin kuin eri syvyydellä operoi, että kuinka paljon se keskusvallan vaikutus sitten näkyy eri alueilla. Myöskin rinnakkaisia lainsäädäntöjärjestelmiä, tästä Suomi sieltä ääripää esimerkkinä, että meillähän on niin kuin oma hallinto ja lainsäädäntö aivan täysin, mitä tulee niin kuin sisäisiin asioihin. Ja sitten eri alueilla tästäkin on erilaisia variaatioita. Onko kyse ortodoksisista alueista, Suomesta, Baltiasta, islamilaisista alueista ja ylipäätään tämmöinen vanhentunut hallinto. Tämä on taustalla siinä sitten, että kun Suomi liitetään 1809 niin Venäjän valtakuntaan, niin silloin se tilanne ei ole sillä tavalla niin kuin äärimmäinen. Monet valtiot ovat menneet virkamieskoneistojen ja muun rakentamisessa valtavasti eteenpäin suhteessa Venäjään, mutta se ero ei ole niin suuri. Mutta Venäjä ei pysty oikein kunnolla uudistamaan sitä yhteiskuntaa, tai tulokset ovat vaatimattomia. Tosin siellä on myös merkittäviä uudistuksia, hallintoa uudistetaan, virkamieskoneistoa pystytään vahvistamaan 1850-luvulle tultaessa, sitten maaorjuudesta viimein luovutaan, mutta että on niin kuin paine yhtenäistä hallintoa. Ja tämähän on keskeisessä roolissa, että kun 1800-luvulla niin kuin tajutaan, että valtavaa valtiota pitäisi pystyä enenevässä määrin yhtenäisemmin hallitsemaan, niin tämä edellyttää niiden erilaisten erityisalueiden tuomista lähemmäksi suhteessa keskusvaltaan. Eli yksi niistä seikoista, miksi nämä niin sanotut sortokaudet sitten käynnistyy, niin on kysymys siitä, että yhtenäistetään hallintoa. Eli esimerkiksi vaikkapa, jos nyt otetaan semmoinen asia, mikä niin kuin suomalaisesta näkökulmasta tuntuu aivan kauhealle ja hyvästä syystä, on tämä hallintojärjestelmä kielivaihos, että lähdetään pyrkimään siihen, että virkakoneistot ja muut toimii venäjäksi. Aivan loogista, kun katsotaan Pietarista käsin, mutta kun katsotaan Suomea, niin meillähän tilanne on se, että historiallisesti hallinnon kieli on ollut ruotsi, siihen on tuotu sitten se Suomi rinnalle, ja suomalaiset ovat viimein päässeet siihen niin kuin kielellisesti sinne valtion ytimeen, niin sitten ruvetaankin venäläistämään. Eli keskusvallan näkökulmasta aivan selkeä, että tarvitaan tämmöinen yhteinen kieli Suomen näkökulmasta ja suomalaisesta näkökulmasta aivan kauhea rikko siihen aiempaan kehitykseen, jossa siis sitä kontrastia lisää se, että Venäjähän oli nimenomaan se, jonka myötävaikutuksella ja aikana suomen kielen asema vahvistui, joka tietysti Pietarin näkökulmasta katsoen alun alkaen se homman nimi oli se, että voitiin sitten, kun suomen kieltä ja suomalaisten asema vahvistetaan, niin sitten rikkoa näitä yhteyksiä tuonne lännen suuntaan. 1800-luvun aikana voidaan puhua siitä, että tapahtuu tämmöinen niin kuin suomalainen kansallinen herääminen.
semmoinen suomalainen identiteetti, että me ollaan niin kuin oma kansanryhmä ja oma porukka, me ei olla ruotsalaisia tai venäläisiä, niin tämähän on verrattain tuore ilmiönä. Ja semmoinen yhteinen jaettu niin kuin identiteetti suomalaisten kesken, niin tämä on aika niin kuin tuore juttu. 1700-luvulla alkaa niin kuin oireilemaan ja kehityskulkua siihen suuntaan, mutta sekin on monelta osin rajoittunut niin kuin meillä tähän ruotsinkieliseen väestöön. Mutta 1800-luvulla syntyy tämä niin kuin ajatus tällaisesta suomalaisuudesta, joka on niin kuin hyvin samankaltainen kuin mikä meillä tänä päivänä on. Ja tämä suomalainen nationalismi, suomalainen kansallinen herääminen tapahtuu. Ja se tapahtuu monella rintamalla, kielellisesti, kulttuurisesti, tieteiden, taiteiden piirissä. Ja Venäjä ruokkii tätä, mutta kun vuosisata kulkee loppua kohti ja tämä tapahtuu valtakunnassa, jossa toisaalta sitten tämä venäläinen nationalismi vahvistuu, niin nämähän on niin kuin tietyiltä osin aivan väistämättä yhteensovittamattomia. Eli nämä suomalaiset nationalistiset tendenssit, jotka alkuvaiheessa on Venäjän kannalta hyvä juttu, kun ne katkoo välejä sinne lännen suuntaan, muuttuukin sellaiseksi, että ne uhkaa Venäjää. Ja kun sitten nämä kulkee käsi kädessä sen kanssa, että Suomessa vahvistuu ajatus tästä kahdesta valtiosta, joita hallitsija yhdistää, niin tämähän on Venäjältä katsoen taas niin kuin toisaalta kontrafaktuaalista, mikä on aika lailla kiistatonta myöskin muilta osin, että ei ole olemassa mitään kahta valtiota, joita yksi yhdisti, vaan yksi hallitsija yhdisti, vaan tuota nimenomaan Venäjästä, jossa on erilaisia hallintoalueita, niin tämä rupeaa laittamaan niitä suksia ristiin. Että se suomalainen nationalismi, mikä alkuvaiheessa palvelee Venäjän näkökulmasta suotuisia tavoitteita, alkaakin näyttäytymään sitten uhkaavana tekijänä. Ja kun sitten suomalaiset alkavat uskomaan siihen, että kyllä tässä nyt on kyse siitä, että oikeastaan meillä on jo jonkinmoinen oma valtio, mutta meillä on yhteinen hallitsija sitten muun Venäjän kanssa. Tämä kun tapahtui yhtä aikaa vahvistuman venäläisen nationalismin kanssa, niin sukset on menossa ristiin. Ja sitten tapahtuu asioita, jotka rapauttavat sitä perustaa, jonka varassa tämä homma oikeastaan ollut. Aleksanteri kolmas nousee valtaan edeltäjänsä salamurhan myötä ja Aleksanteri toisen patsashan löytyy meiltäkin, niin valtakunnan ykkösaukealta kansalaiskeräyksellä sinne nostettu, rakastettu hallitsija, niin tämä Aleksanteri kolmas, riippuen minkälaista perspektiiviä nyt halutaan asioihin ottaa, niin häntä voidaan pitää hallitsijana, jonka aikana otetaan ne ensimmäiset askeleet kohti niitä sortokausia, tai sitten ollaan tämmöisellä niin kuin väliajalla, jossa on tapahtumassa muutoksia. Mutta oli miten oli, niin Aleksanteri kolmannen aikakaudella mennään kuitenkin siihen suuntaan, että Venäjällä alkaa vahvistumaan tämä nationalistiset suuntaukset. Pietarin hovissa vaatimukset valtakunnan yhtenäistämisestä vahvistuvat. Saksan suurvalta-asemaa kohti marssi jatkuu. Venäjällä pitäisi nyt keksiä keinoja sen osalta. Edelleenkään sitä teollistumista ja muuta yhteiskunnallista muutosta ei saa tarvittavalla tavalla niin kuin liikenteeseen. Ja se venäläinen vastaus on kääntyä siihen kolminaisuuteen, mikä tässä mainittiinkin, niin tuota aikaisemmin slaavilaisen ja venäläisen nationalismin ytimeen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Suomen ja Venäjän ikään kuin intressit on yhä vaikeampi sovittaa yhteen. Mutta Aleksanteri kolmannen aikakaudella ei kuitenkaan kauheita tapahdu, vaikka voidaankin nähdä niitä sortokausien ikään kuin esiaskeleita. Nikolai toinen on kuitenkin hallitsija, joka edustaa aivan toisenlaista ajattelutapaa kuin mitä Aleksanteri ensimmäinen oli, kun hän Suomen liitti sitten valtakuntansa vuonna 1809. Nikolai toinen oli hallitsija nimenomaan sellainen, joka noudatti, joku voisi sanoa, että jopa vähän ilman sitä omaa ajattelua ja tahtoa,
näitä vaatimuksia ja virtauksia, jotka olivat vahvistuneet, joka oli nimenomaan tämmöinen ortodoksinen venäläinen nationalismi. Ja hänen maailmassaan sitten, jossa oltiin menossa kohti ensimmäistä maailmansotaa, missä Saksa oli yhä aggressiivisempi valtio ja Venäjä koki asemansa aiempaan nähden entistä uhanalaisemmaksi, niin hänen maailmassaan tällaisella Suomen erityisasemalla ja suomalaisten helläkätisellä kohtelulla ei ollut oikeastaan mitään erityisempiä perusteita. Ja kun Aleksanteri ensimmäinen, Nikolai ensimmäinen, Aleksanteri toinen olivat olleet hallitsijoita, joilla oli tämmöiset läheiset henkilökohtaiset suhteet Suomen suuntaan, niin Nikolai toinen eli aivan toisenlaisessa maailmassa, eikä hänellä ollut sellaisia henkilökohtaisia kontakteja. Toisaalta sitten, kun Venäjällä oli ollut pyrkimyksiä, vaikka siis tietyllä tavalla Venäjä oli tämmöisen konservatismin ja autokratian lipunkantaja Euroopassa, niin siellä oli ollut pyrkimyksiä uudistaa yhteiskuntaa, niin Nikolai toisen aikakaudella nimenomaan vahvistuivat tendenssit siihen, että pitää niin kuin palata aiempaan ja vahvistaa sitä itsevaltiutta, vahvistaa venäläistä hallintoa Venäjän suuressa valtakunnassa. Kun tarkastellaan merkittäviä eurooppalaisia valtioita, niin uudella ajallahan yksi sellaista isoista kehityskuluista oli se, että millä tavalla saadaan sitten ikään kuin väestötilanne tietoon ja saadaan väestölaskelmia tehtyä. Monessa läntisen Euroopan kehittyneessä maassa ensimmäiset verrattain tarkat väestönlaskennat tehdään 1700-luvun aikana. Silloin oli vahvistunut se ajatus siitä, että suuri väkiluku on hyvä asia, tarkoittaa vahvaa taloutta ja paljon sotilaita. Venäjä tulee tässä väestötilastoinnissa huomattavastikin jäljessä. Toki Venäjän alueella oli seutuja, joilla väestötilanne oli tarkemmassa seurannassa, ja Suomen osalta esimerkiksi Suomesta on kohtuullisen hyviä väestötilastoja 1500-luvulta alkaen ja siitä 1600-luvulta jo ihan mainioita, ja 1700-luvun väestötilastot on monelta osin oikeinkin hyviä. Mutta Venäjällä toteutetaan ensimmäinen tämmöinen koko valtakuntaa koskeva systemaattinen väestönlaskenta 1890-luvulla ja se valmistui vuonna 1897. Ja se on shokki. Se on shokki nimenomaan näille venäläisille nationalisteille, juurikin näille, mitkä pitävät Venäjää venäläisenä valtakuntana. Nimittäin käy ilmi siitä, että valtakunnan yli 120 miljoonasta asukkaista vähemmistö on venäläisiä. 44% porukasta on venäläisiä. Ja vaikka siihen sitten lasketaan näiden niin sanottujen isovenäläisten ohella ukrainalaiset ja valkovenäläiset, niin päästään vain 2/3. Tämähän on shokki. Oikeastaan hyvin samantapainen hommahan on 1700-luvulla, kun Ruotsi tekee ensimmäisen kunnollisen väestönlaskelman, niin sehän on niin kuin katastrofaalinen, kun Ruotsissa yllätytään siitä, että miten surkean pieni väkiluku on ja tulokset salataan. Mutta tämä Venäjän ensimmäinen väestönlaskenta on shokki, ja tämä nimenomaan vahvistaa niitä vaatimuksia, että nyt pitää ruveta yhtenäistämään valtakunta. Että hyvänä aika, Venäjän venäläiset ovat vähemmistöasemassa, ja vaikka sitten siihen lasketaan mukaan ukrainalaiset ja valkovenäläiset, päästään vain 2/3. Ukrainalaisethan on tosin väestöryhmänä sellainen, että heidän lojaliteettinsa Pietarin näkökulmasta hyvinkin kyseenalainen. Ukrainalaisia on sitten sieltä Katarina suuren aikakaudelta 1700-luvulta alkaen niin pyritty venäläistämään, Ukrainan kirjallisuutta hävitetty ja kieltä pyritty muuttamaan ja niin edelleen, että nämä ukrainalaiset ja valkovenäläiset eivät oikein ole myöskään Pietarin näkökulmasta propagandasta huolimatta nyt mitenkään ikään kuin luotettavia venäläisiä. Samalla myöskin tässä väestönlaskennassa selviää se, että niin kuin todella laajoilla alueilla sitten, kun maantiedettä katsotaan, niin sellaisillakin alueilla, joiden osalta uskomukset oli toisenlaisia, niin venäläiset ovat vähemmistöryhmä. Tämä ruokkii vaatimuksia valtakunnan yhtenäistämisestä. Näin voidaankin sanoa sitten, että Pietarista katsoen realiteetit ovat sellaisia, että hajanaista valtakuntaa pitää yhtenäistää monietnisessä valtiossa. Vähemmistöt ovat itse asiassa enemmistönä, jolloin
slaavilaisen nationalismin ja ortodoksisen uskon taipuvaiselle porukalle on selvää, että näitä väestöryhmiä pitäisi ryhtyä sulauttamaan samalla, kun sitten maailmanpoliittiset kehityskulut ovat menneet siihen suuntaan, että Suomen asema on toisaalta muuttunut ja Venäjän asema suhteessa sekä heikentynyt, että on tullut uusi haastaja mukaan. Joten Pietarista katsoen aivan selvä homma, että Suomen ja suomalaisten erityisoikeuksia, jotka toki sieltä katsoen eivät mitään erityisoikeuksia olleet, vaan että oli annettu tällaisia mahdollisuuksia ja sitten kyllä keisari saa toisinkin päättää, niin ryhdytään sitten muuttamaan. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaan ja tässä lopuksi sitten videoita, jotka kuvaavat sitten sivumennen mainittuja asioita sitten, joita tällä videolla on käsitelty 1800-luvun kontekstissa.